Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Ottelusta Hyvinkään Pontevaa Vimpelin veto, jonka kotijoukkue Hyvinkään Pontevaa voitti 84-77. Haastellaan ensin pelaajat ja päästä sitten sen jälkeen jäähdyttelemään. So I'll first ask the questions for the players, and you can go cool off after that. So let's start with the visiting team Vimpelin veto. We have Sydney Coffee. Your comments on the game. They played against a really good team. They have a good inside presence and they're all really good shooters, so sometimes that's hard to guard, especially if you're in a 2-3 guarding a shooting team is pretty difficult. One advantage that we did have was running, which I think was really good and was working for us when we did that, but we didn't do that all the time. From this game I think we're going to learn a lot, or we have learned a lot already. And we're going to get ready for the next game. The first four games you've had, all the imports, you Americans have had great games. And you can see, I think you have the most points in the top five, you all three. Is that how you're going to play for the rest of the season, or do you want your rest of the team to more, you know, give you points for the remaining of the games? Yeah, I've always been a team player, so I love to get everybody involved. And I think we can do that. There's been games where a bunch of people have been in double digits, and when we do that, we've won. So I think, yeah, we have good imports, but I think it's obviously a team game, and I think everybody needs to be involved for us to do good this season. Thank you. This is the kotijoukkue and Candace Wharton, home team Candace Wharton. Your comments on the game? I think we played a very well-balanced game today. We had great production from our bench. We executed the game plan very well. We had a few great practices coming into today, so I think we played well today. We've had a hard time playing at home right now. Was this the kind of, like, I don't know how you say it in English, but kind of monkey off your shoulder just to get this win at home? Yes, it was very important that we won today. I mean, we haven't been playing so well at home, and we knew how important today was for us to turn things around, so it was really important for us to get this one today. Onko lehdistölle pelaajille kysyttävä? All right. Thank you, players. You can go cool off. Thank you. Sitten vielä valmentaja. Aloitetaan ensin vierasjoukkueen Jarkko Haavisto. Kommentti pelistä. Ihan hyvä peli. En tiedä, se toinenhan vie ja toinen voittaa. Me olisi voitu myös voittaa tämä peli ja tiedettiin, mihin tultiin. Hyvinkään on todella laadukas joukkue ja on tosi leveä rosteri ja siinä on omat haasteensa heitä saada pysäytettyä. Ja lähellä oltiin tänään ensimmäistä kertaa, tai no melkein ensimmäistä kertaa, saatiin vastaan hyvää puolustusta, laadukasta hyökkäystä. Ja tämä opetti meille paljon ja siinä mielessä oli tosi hyvä ja tärkeä peli meille, että saatiin nyt niin kuin oikeastaan ensimmäinen peli kärkipäähän povattua joukkuetta vastaan. Katsotaan, onko he siellä, ollaanko me siellä, mutta näin niin kuin etukäteen ajatellen. Hyvä matsi. Tässä on tulossa meille tiukkoja pelejä ja tämä oli niistä ensimmäinen. Ja mä luulen, että me ollaan valmiimpia nyt keskiviikkona. Pelikartat tulee Vimpeliin ja jatketaan samaa rataa. Oltiin alhaalla 8 pinnaa, mitä 9 pinnaa. Päästiin takaisin, oltiin saman verran eellä. He tuli takaisin, peli ailahteli. Mutta tuo viimeisen 10 minuutin Hyvinkään 34 pinnaa tehtyä koria, niin se on aivan liikaa. Aivan liikaa, että siinä sitten jotakin tapahtuu. Joo, siitä ajattelin juuri kysyäkin, että tuo loppupätkä nyt tuossa, kun vielä aika pitkään jouditikin tai mentiin edes takaisin, niin siinä loppuhetkellä sitten niin Hypo pisti vaihteen päälle, niin oliko sun näkemyksenä siinä, että tuliko sinne teidän virheitä, vai mistä Hypo pääsi rokottaa, vai oliko tämä vaan Hypon hyvyyttä? No kyllä, siellä vähän oli kommunikaatio ongelmia puolustuspäässä, siellä tuli aukesi hyviä paikkoja Hyvinkään. Tietysti pelasi hyvää viimeisen 10 minuuttia ja pääsivät siinä ohitte ja sitten, tai rinnalle ja ohitte. Pitää katsoa, vaikea sanoa tälleen nyt heti, että oliko siellä jotain sellaista perustavaa laatua olevia mokia tai jotain muuta, mutta katsotaan, mitä siellä kävi. Mutta liikaa pinnoja 34 joka tapauksessa. Kiitos. Sitten kotijoukkue Mikko Somari, kommentti. Saatiin tärkeä ja ehkä vähän helpottavakin kotivoitto tähän. Meille pikkusen vaikean alkukauden jälkeen. Voitettiin tänään tosi hyvä korisiengi.
Et ei missään nimessä ole mikään vahinko tai, sarjataulukon, tai sarjaohjelman tuoma etu se, että Vimpeli on kaikki ensimmäiset 4 peliä voittanut. Tosi hyvä joukkue. Et heillä on paketti kasassa, roolit aika lailla selvillä. Tosi monipuoliset ulkomaalaisvahvistukset ja sitten taas suomalaisosasto komppaa hienosti. Voitettiin hyvä joukkue tänään, on kauhean tyytyväinen. Niin kuin Kändis tuossa sanoi, että me saatiin kohtuullisen tasapainoinen peluutus tänään. Me tehtiin vähän muutoksia aloitusviisikkoon, meillä oli ollut ongelmia, että tulee kauheita heittelyitä, että pelataan ihan ok ja sit niin kuin ei saada oikein mitään mistään ja mennään ylös ja alas. Ja aloitusviisikkoon vähän muokkasin tarkoituksena, että saataisiin semmoinen tasaisempi tuotto, niin puolustus kuin hyökkäys pääsi, ainakin tänään se onnistui. Että tosiaan vaihtopenkiltä tuli 40%, käytännössä puolet meidän pisteistä, niin se varmaan auttoi. Iso hatunnosto sekä Candice Wortenille että Annika Kösterille, jotka on koko kauden ollut aloitusviisikossa. Ja tänään tulivat penkiltä ja tulivat niin kuin upeasti sieltä. Se ei ole pelaajalle kaikkein helpoin asia niin kuin muuttaa tottumuksia. Ja he on molemmat pelaajia, jotka on tottunut urallaan aika paljon enemmän olla aloitusviisikossa kuin vaihtopenkillä. Ja sen sijaan, että ne olisivat miettinyt, että onko tämä nyt multa pois, että onko tämä nyt arvon alennus tai jotain, niin ei, kun he halusivat auttaa joukkuetta. Ja se kertoo siitä joukkuepelaajan sydämestä, se kertoo siitä niin kuin yhtenäisyydestä, että sillä ei ole väliä, missä kohtaa ja kuka ja mikä nimi on paidassa, että sillä on väliä että oma joukkue pärjää. Ja nyt nämä meidän ulkomaalaiset näytti sillä saralla loistavaa esimerkkiä. Toki aloitusviisikossa olleet pelaajat, sekä Saara Valkinen että Iina, etenkin Iina Keskisaari, oli myös erinomaisen hyviä puolustusekspertteinä. Vaikka Saara ei saanut palloa koriin tänään, niin hänestä oli semmoinen, hän toi luotettavuutta siihen meidän pelaamiseen. Ja Iina oli jopa huikea puolustuspääs välillä. Mutta meillä oli tasapainoisuutta siinä. Ja sitten niin kuin Kändis sanoi, meillä oli hyvä harjoitusviikko takana. Meillä ei ole hirveän montaa hyvää harjoitusviikkoa ollut tänä syksynä. Ja nyt meillä oli. Et Lappeenrannan pelin jälkeiset puheet ei jäänyt puheeksi, vaan sit oltiin valmiita myös tekemään niitä asioita tällä viikolla treeneissä. Ja kyllä se jännää on tässä lajissa, että jos sulla on hyvä harjoitusviikko takana, niin sun peli kulkee paremmin. Et se harjoittelu suoraan vaikuttaa siihen tekemiseen. Antaa meille tietysti uskoa, että me jatkossakin harjoitellaan hyvin ja tullaan entistä paremmiksi, kun ei tässä niinku taikatemppuja ole. Eikä simsalapiimtemput muutenkaan auta, mutta tehtiin vähän muutosta niin siihen meidän harjoittelemiseen kuin nyt tähän peluuttamiseen ja lopputulos oli ainakin suosiollinen tänään. Mutta niin kuin mä sanoin, me voitettiin hyvä joukkue. Vimpeli on paha vastus sen monipuolisuuden takia. Esimerkiksi Tuukkasen Tarulla oli hirveän vaikea puolustuspeli tänään, kun heiltä ei löydy semmoista luonnollista match-upia oikein tänään löytynyt. Ainakaan mä en osannut löytää sitä sieltä. Katsotaan, miten menee ensi kerralla. Mut. Mä uskon, että Vimpeli harjaa noita voittoja vieraissa ja kotona jatkossakin. Ja sit vaan sitä mieltä, että Vimpeli on aika viihdyttävä joukkue. Ei tietysti vastustajan valmentajalle, mutta yleisölle. Että se vauhdikas pelaaminen ja semmoinen monipuolinen hyökkääminen ja kaikki uskaltaa ja osaa hyökätä naamakorille ja heittää, kun paikka tulee, niin mikä siinä on kattellessa? Hyvä Vimpeli. Yes. Aika hyvin siinä käytiin kaikki alueet läpi. Lisätään vielä, tarkennetaan tuohon siis, eli kyseessä nyt tässä niin kuin huomattiin, että oli vähän vaihtoehto tuossa aloitusviisikossa, eli ei ollut mitenkään niin kuin herättelemisestä kyse, vaan nimenomaan, että haettiin vähän, että saataisiin vauhtia tuolta penkiltä niin kuin lisää, ja myös, että niin kuin, oliko kenties Iinalla ollut loistava harjoitusviikko, kenties haluttiin palkita hänet siitä vai? Niin siis haettiin sitä semmoista tasapainoa, että meidän peluutuksessa aikaisemmissa peleissä on tullut se ongelma, että meillä on tullut aika usein niin kuin ensimmäisen neljänneksen lopussa toisella neljänneksellä tilanteita, että meillä saattaa mennä 4-5 minuuttia, ettei me saada palloa koriin millään. Tai sitten tulee semmoinen tilanne, että menee 3-4 minuuttia, ettei saada yhtään levypalloa pelissä. Ja sitten jokainen, joka on tätä lajia seurannut joskus, niin ymmärtää, että silloin on aika vaikeaa. Ja nyt koitettiin pyrkiä siihen, että se olisi tasapainoisempaa, että meillä olisi niin oikeanlaisia rooleja kentällä koko ajan, että on niitä levypallopelaajia, on niitä korintekijäpelaajia. Ja tänään meni paremmin siinä suhteessa. Onko lehdistöllä valmentajalle kysyttää? Mitä sun mielestä siinä viimeisellä kympillä tapahtuu? Siinä ei tapahtunut mitään tietyllä tavalla uutta, mikä oli ehkä se ratkaisu. Me vannottiin puolustusmielisyyden nimi ja meidän niin kuin teeseihin kuului se, että ei, niin kuin, se, että putoako heitto tai ei,
tai minkälaisia hyökkäyssuorituksia tulee, niin se ei tätä matsia ratkaise. Se ratkaisee, minkälaisia puolustussuorituksia tulee. Ja vannattiin sen puolustamisen nimeen sen kautta voittamiseen. Ja niin me uskottiin siihen myös siinä viimeisellä neljänneksellä, vaikka oltiin vikalla erätauholla, mitä me oltiin 9 down, tai jotain sellaista, niin me uskottiin siihen, että ei tässä tarvita nyt hyökkäyspään sankaruuksia. Että kenenkään ei tarvitse ampua nyt valoja sammuksiin puolikentästä tai mitään muuta hullua, vaan että pitää saada stoppi stopin perään ja kyllä ne korit sieltä tulee. Ja se siinä tapahtui sitten loppujen lopuksi. Että meillä riitti usko siihen omaan tekemiseen ja siihen, että miten me oltiin peliä suunniteltu. Ja yleensä sitten se, että uskoo omaan tekemiseen, niin silloin vahva vaikutus lopputulokseen. Oliko vielä lisää? Sitten kiitän Poltavan puolesta ja tsemppiä molemmille jatkoon. Kiitoksia. Kiitos.